Jaakko kiltti, 1 lusikallinen. Tämä on hyvää. Hei! Huomenta maailma! Se on Martta. Voi miten hauskaa. Voitte leikkiä sitten, kun olet syönyt. Tässä näin. Näin on! Syö kaikki, niin pääsemme leikkimään. Korvaa kutittaa. Martta, voisitko raapia jossain muualla? Ei, se ei käy. Korvani kutittaa. Ei. Tarkoitin, että veisitkö korvasi jonnekin muualle raavittavaksi. Ai, anteeksi. Martta, raavitko jossain muualla? Selitin jo isälle, että... Tarkoitin toista huonetta. Ai, joo. Martta! Nyt on keskiyö. Anteeksi, korva vaivaa. Mikä hätänä? En tiedä. Kutittaa kovasti. Ups. Nyt on lähdettävä eläinlääkärille. No ei mitään vakavaa. Näyttää korvapunkeilta. Näillä tipoilla ne hoituvat. Siihen saakka on keksittävä keino, joka estää sinua raapimasta tuota korvaasi. Keino? Keino on ratkaisu, jolla ongelma selviää. Esimerkiksi salainen agentti voi keksiä keinon soittaa pomolleen laittamalla puhelimen kynään. Saako minäkin sellaisen? Ei, saat kauluksen päähäsi. Oho, kaikki kuulostaa tosi kummalta. Hei! Kuulostan ihan radiokuuluttajalta. Hei vaan! Hei vaan! Tässä Martta kanssanne kanavalla. Au! Oi, oletko kunnossa? Joo, en vain ole tottunut olemaan näin leveä. Au! Au! Oho! Se jäi jumiin. Au! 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 Anteeksi, Martta, anteeksi. Päästän sinut. Voi haha! Älä nuuski! Minun täytyy pitää sitä viikko tai pari. Tämän vempaimen pitäisi estää minua raapimasta. Ai, vempainko? Se on jokin laite, joka on suunniteltu tiettyä toimintoa varten. Tässä tapauksessa estämään raapimista. Jep, niin kuin puhelin kynässä. Onko lisää kysymyksiä? Minä haluaisin torkahtaa. Oikein hyvä, Jaakko. Pojat, enpäs nukkunut hyvin. Luulin kuulleeni karhun hengittävän. Mitä? Mikä nyt on? Martta, kaulurisi taisi pelästyttää Jaakon. Niinkö? Minä tässä vain, Jaakko. Martta, ehkä sinun pitäisi mennä pois keittiöstä, kunnes Jaakko on syönyt. Minä annan sen, Jaakko. Täältä tullaan. Martta, voisi olla parempi, jos pysyt poissa Jaakon luota. Ainakin vähän aikaa. Shh. Kaikki hyvin, Jaakko. Vihaan tätä haisevaa härveliä. Tuhma kauluri, vihaan sinua. Oi, elämä on epistä. Hei Martta, miten menee? Tämä kauluri tekee minut hulluksi. Se säikyttää Jaakkoa ja minä törmäilen koko ajan. Ai, tunnen erään, joka voi auttaa sinua. Niinkö? Kenet? Mennään isäni luo. Vuh! Ruff, Vuh! melkein. Ruff, ruff. Vuh! Vuh! Juuri noin. Vuh! Tein sen! Opin ensimmäisen sanani koiraa. Kuulitko sinä? Kuulin, Jari. Kuulin kyllä. Vuh! Hei!
Ehkä ensi vuonna puhun pelkkää koiraa. Koko vuoden. Vain buff ja hau. Mitä sanot? Sanon, tosi hyvä ajatus. Opeta toinen sana. Isä, älä unohda. Martta on pulassa tuon kauluksen kanssa. Ai, totta kai. Tulkaa työhuoneeseen. Oletko tehnyt nämä? Kyllä. Kaikki nämä vekottimet ovat keksintöjäni. Keksinnöt, jos et tiennyt Karvainen kaverini, ovat asioita, joita tehdään jonkin tarpeen tyydyttämiseksi. Kuten tämä. Tämän laitteen minä tein partureille. Sen avulla näkee, miltä näyttää tukanleikkun jälkeen. Tai jos antaa tukan kasvaa. Hienoa! Ja täällä on vielä lisää keksintöjäni. Tämä on voileipä, jossa on kirjoitusta, jos vaikka haluat lukea kahvilassa. Ja tämä on syötävä kirja, jos tulet nälkäiseksi kirjastossa. Maistapa. Herkullista! Mitä tämä kone tekee? Mitä? Kysyin, että mitä tämä kone tekee! En yhtään tiedä, mutta se on tosi äänekäs. Hienoja keksintöjä, Jori. Mutta voitko kehitellä minulle jotain? Totta kai, mutta tärkeysjärjestyksessä. Ennen kuin keksimme jotain uutta, täytyy ymmärtää ongelma, jota yritämme ratkaista. Hei, katso, ole lamppu. Kuule, tämä kauluri on hyvä keksintö. Tämä on... No niin, ymmärrän ongelman. Alan kyllä tottua törmäilemiseen, mutta en totu siihen, että Jaakko pelkää minua. On keksittävä jotain, joka ei ole vauvan mielestä pelottavaa. Tarvitaan muunnelma kaulurista. Muunnelma? Niin juuri. Muunnelma on lähes sama kuin alkuperäinen, mutta pienillä muutoksilla. Keksin. Hei! Tuon pitäisi estää raapiminen. Ja pääsi näkyy kokonaan. Näyttää ihan avaruuskypärältä. Se yrittää sanoa jotakin. En saa... Se saattaa olla ongelma. Nyt on siis keksittävä muunnelma tälle kypärälle. Testi YKK! Tuo pelottaa minuakin. Mitähän vauva siitä sanoisi? Olet oikeassa. Täytyy suunnitella yksinkertaisempi muunnelma. Palataan takaisin alkuun. Mistä lapset pitävät? Nyt keksin. Hei Jaakko! Minä tässä Martta! Ei hätää! Mene pois! Mene pois! Ei tämä auta. Aivan sama, vaikka keksisimme 100 muunnelmaa. Näytän silti ihan avaruusmieheltä. Tai oliolta. Mene vain piiloon portaiden alle, vaikka Takula jääkin vielä jumiin. Hetkinen vaan. Ehkä olet osittain oikeassa. Ei Tero, en ole. Usko pois. Martta, minulla on ajatus. Siitä tulee hyvä. Au! Tulen kohta. Miksi minulla on tunne, että tämä ei mene putkeen? Martta, et voi asua kellarissa. Älä ole hupsu. En halua, että Jaakko pelkää. Olen siellä, kunnes kauluri otetaan pois. Ja Jaakon ei tarvitse nähdä minua. Sinun ei tarvitse tehdä niin. Olen keksinyt ratkaisun kaikkiin ongelmiisi. Ja takuulla. Kirja? Miten se muka auttaa minua? Kirja ei ole sinulle. Tero lukee sinulle tarinan, Jaakko. Älä katso minua noin. Tykkää tästä. Se on Martasta. Se on tarina avaruuskoira Martasta. Kerro se. Avaruuskoira Martta ja tohtori Jaakko ovat matkalla kuuhun. Avaruuskoira tarvitsee erikoiskypärän. Se näyttää kaulurilta. Juuri niin, Jaakko. Se on Martta. 3, 2, 1, matkaan! Juhu! Täältä tullaan kuu! Eläköön! Me teimme sen! Mutta mitäs tämä on? Yhtäkkiä kuu halkeaa. Selviää, ettei tämä olekaan oikea kuu. Tämä on tekokuu, jonka on keksinyt ilkeä keksijä, tohtori Käsivarsi. Sisällä on hänen keksimänsä valtava aparaatti, Kylpykoe 5000. Juuri niin. Se on kone, joka muodostuu vesisäiliökehosta, 8 suihkuletkukädestä ja saippuapullo päästä. Nyt on kylpyaika. Ai kylpy, yritäpäs saada meidät. Ja niin tohtori Jaakko ja avaruuskoira Martta juoksivat ympäriinsä hassuja kuvia
asioita sinne tänne, kunnes robottivempain on sidottu jättisolmuun tohtori Käsivarren kanssa. Nätti paketti. Hyvin ajateltu molemmat. Tartu kouluryhni, Jaakko, ja sitten lennämme takaisin kotiimme. Juuri nukkumaan menoaikaan. Hyvää yötä. Loppu. Piditkö siitä, Jaakko? Onnistui! Tero, olipa hyvä ajatus. Onnistuit! Kiitos! Nyt tukehtuu Jaakko, ei niin kovaa. Jaakosta kiitti. Tero, luoppas vielä kerran! Martta ja sydänten pihistäjä. No kerro, montako? 19. Sama täällä. Siksi, että jokaisen meidän luokalla piti antaa ystävänpäiväkortti kaikille. 28. On eräs, joka sai vielä enemmän. Kuka? Urhea Kalle. Voi miten ihku. Mitä sinä sanotaan? Martta, olet sydämeni haupa. Oletko ystäväni? Tämä on Eliisalta. Olepas sinä suosittu, Martta. Kirppu sai yhden enemmän kuin minä, koska minäkin lähetin kortin sille. Ihan kohta, Kirppu! Niin, mutta saitteko sellaista korttia, joka laulaa? Karoliina, ootko mulle kaverina? Se ois tosi ihanaa. Kuulostaa sinun ääneltäsi. No jos et itse lähetä laulavaa korttia itselläsi, niin kukas sitten? Ihan totta. Karoliina, ootko mulle kaverina? Se ois Odota, Kirppu! ihanaa. On kyllä ihailtavaa, kuinka hienosti suunnittelinkaan tämän kortin. Se on omaperäinen. Se on kyllä totta. Minun korttini ovat tylsiä. Sain aivan liian monta samanlaista suolakurkun kuvaa, jossa lukee, että olet etikkaliemeni suola. Kaikki maan ostamat savoja kortteja, eivätkä tee niistä yhtään persoonallisia. Voin tehdä sinulle persoonallisen ystävänpäiväkortin. Siitä tulee loistava. Loistava! Miten saat kortin loistamaan? Ei vaan hurmaava, eli tosi ihana ja kaunis. Alan suunnitella sitä saman tien. Kortti saisi kyllä loistaa. Hei, voisiko joku heitellä Kirpulle lumipalloja? En pysty ilman peukkuja. Siitä puheen ollen avaa tämä kortti. Avaa nyt! Siinä sanotaan, koira, oot oiva. Minä teen tuon. Oi, kiitos Tero. Valmiina, Kirppu. Hei, voisin piirtää vielä muutaman kortin. Onko vielä paperia? Huoneessani. Tule, Tuomo. Tehdään vähän kortteja. Odottakaa minua. Anteeksi, Kirppu. Valmiina? En löydä pyyhekumia. Se oli tässä. Tarkistitko pöydän alta? Joskus tavarat tipahtavat penkin alle. Älä katso. En aio matkia sinua. Tarvitsen vain piirustuspaikan. Hyi, kiillettä. Löytyi. Mene toiseen huoneeseen. Tämä on salaista. Kortti on pilalla, jos ei ole yllätys. Voi, tästä tulee erityinen. Hus, pois siitä. Et saa katsoa. Et sinäkään saa katsoa. Onpa sinulla paljon askartelutarvikkeita. Voisin tehdä noista jotain todella erikoista. Mikä tuo on? Käsityötarvikkeita, kankaan palasia. Koristele näillä ystävänpäiväkorttini. Ai, erityinen? Mitä ihmettä erityinen tarkoittaa? Sitä, että jokin on persoonallinen ja erilainen. Kuten sinulle tekemäni luomuotoinen kortti. Kiilekynää! Otitteko kiilekynäni? Miksi muka ottaisin kiilekynäsi? Onko täällä ongelmia? Karoliina ei löydä kynäänsä. Otitko sinä sen, kun olit keittiössä? Minäkö? En. Minulla on yksi kynä yläkerrassa. Näittekö hänen kätensä? Kiillettä. Hän sai varmaan sitä kurotellessaan pöydän alle. Pöytä on kuin jonkun kiillemyrskyn jäljiltä. Keittiö on täynnä sitä. En ole ihan varma. Kynäsi on varmaan pöydän alla. Mennään etsimään. Odota pieni hetki.
Etkö osaa päättää? No, on hyvin tärkeää luonnostella hyvin. Eli suunnittelet sen, minkä teet, viimeistä yksityiskohtaa myöten, ennen kuin alat tehdä sitä. Joo. Luulin, että minulla on kiilekynä. Helena! Joo? Auta! En tiedä, mitä teen! Häh? En pysty tähän, en pysty! Eihän se ole kuin ystävänpäiväkortti. Kaikki vain sanovat tuota samaa, mutta oikeasti kaikki tarkoittavat, että se on käsityötä. Käsityötä, eikö vain? Myönnä pois! Joo. Sehän on hauskaa. Voit käyttää kangasta tai helmiä tai mitä tahansa koristeluun. Tuo on käsityötä! Sanakirjan määritelmä käsityöstä. Käsityöt tehdään itse. Käsin. Mikä vika on käsitöissä? Kerron nyt sinulle jotain, mitä en ole kertonut kenellekään. Kaikki tapahtui, kun olin lastentarhassa. Onpa hieno leijona, Sirkko. Voi Tuomo, tämä on käsityötunti, ei päiväuniaika. Nosta pää pöydästä. Kumpa voisinkin? Miten on mahdollista liimata itsensä pöytään? En tiedä. Au, varovasti! Tero tekee hauskoja kortteja ja sinä teet tosi taiteellisia kangaskortteja. Ja Karoliina koristelee omansa kiilteellä. Se on vähän mautonta, mutta entäs minä? Mitä minä teen? Minä liimaan sakset päähäni. Miksi minä suostuin tähän? En kestä! Sanonpa vaan, en kestä tätä stressiä. Piirrä jotain. Sinähän tykkäät piirtää. Tässä, ota sydänkarkki. Kiitos. Sanonpa vaan, hänen kädessään kiillettä. Täällä on paljon kiilettä, mutta ei kiilekynää. Mitä sinä etsit? Au! Ei mitään. Leikin vain kirpun kanssa, vai mitä? En löytänyt toista kiilekynää. Selvä. Vai niin? En voi uskoa! Ja minä kun olin tekemässä hyvin erityistä korttia hänelle, koska hän on niin ihana. Mutta hänpäs meni ja otti kynäni. Ei voi olla totta. Helena ei varasta koskaan. Hän on kai vain... Mitä? Sano! Muistiinpanovihkoni! Se oli tässä! Siinä oli kaikki tärkeät juttuni! Joku varasti läksysi. Ei, tärkeät jutut. Korttien sommittelut, minun merirosvonimeni, vanhan purkkani, ihan kaiken! Onko kukaan nähnyt kankaitani? Kankaita? Ei. Tapahtuu outoja juttuja. Kaikkien materiaalit ovat kadoksissa. Ehkä täytyy etsiä niitä vähän. Hei! Anteeksi. On kohdattava faktat. Vastassamme on nyt sellainen tyyppi, joka haluaa estää ystävänpäiväkorttien tekemisen viemällä kaikki materiaalit. Kirppu, mikä hätänä? Hän haluaa näyttää jotakin. Pian. Ai. Mitä? Mikä nyt on? Hän haluaa meidän heittämään lisää lumipalloja. Kirppu, nyt ei ole aikaa siihen. Ei hätää. Leikitään heti, kun arvoitus on ratkennut. Mikä tämä on? Ystävänpäiväkortti. Varastit sydämeni. Oh. Ja Teron muistiinpanot, Karoliinan kiilekynän, Helenan kankaa. Hei! Kuka kirjoitti tämän? Älä minua katso. Karoliina, näyttää sinun käsialaltasi. No joo, kirjoitin sen. Ajattelin, että sen avulla syyllinen tunnustaisi. Selvä. Kukaan ei lähde tästä huoneesta. Nyt selvitetään asia. Tuo ei ole sinun repliikkisi. Se on nimittäin minun repliikkini. Miksi se on muka juuri sinun repliikkisi? Koska minä en varastanut askartelutarpeita. Väitätkö, että minä tein sen? Minun ei tarvitse, vanhempamme sanovat. Vanhemmatko? Oletko hermostunut? Hei, kuulkaa. Eikö hienoja kortteja voi muka tehdä ilman kiilekynää ja kangasta? Joo, mutta epäluotettaville ei kannata tehdä korttia. Mitä tarkoitat? Ei se näin oli! Hiljaa! Tiedän, kuka sen teki. Tiedätkö? Kuka? Mennäänpäs olohuoneeseen. No niin, kaikki. Ensimmäinen kysymys on, miksi joku haluaa varastaa tarvikkeet?
Joku, joka inhoaa askartelua. Ja mitä sinulta varastettiin, Tero? Ai, niin. Muistiinpanot. Olimme keittiössä, kun se tapahtui. Kaikki paitsi Tuomo. Tuomo, missä sinä olit? Tässä näin. Katselin Teron muistiinpanoja. Toivoin löytäväni niistä jotain, joka auttaisi minua voittamaan käsityöpelkoni. Ai sinä veit muistiinpanoni. Haluan ne takaisin. En ottanut niitä. Miksi olisin ottanut? Niinpä. Eikä Tuomo ollut lähelläkään kiilekynääsi, eihän Karoliina? No nyt kun mietin sitä, niin ei. Miksi epäilet jonkun varastaneen tavarat, Martta? Tuomo, katsoisitko sen tyynyn alle? Ole hyvä. Tarvikkeet! Kaikki tarvikkeet. Hei! Martta, onnistuit! Ratkaisit jutun! Kuka meistä on syyllinen? Se oli ainoa, jolla oli sekä motiivi että mahdollisuus. Ja hän myös piilottaa kaiken tuon tyynyn alle. Hyi, kuolaa. Kirppu, sinäkö kätkit kaikki tarvikkeet? Ei se ole sen syytä. Kirppu oli mustasukkainen, kun teette ystävänpäiväkortteja. Voi Kirppu Parka, se jäi yksin. Kaikki hyvin, Kirppu. Emme ole vihaisia. Hei, heitelläänkö lumipalloja Kirpulle? Lähdetään! Joo! Tässä Kirppu, koppi! Aion tehdä valtavan ja hyvin yksilöidyn lumipallon